Moikka! Tervetuloa Heikin kuvituspajan videoblogin pariin. Tänään piirretään hahmo, joka on tuttu ainakin kirjailija Ilkka Mattilan Mysteerimurtajat-kirjan lukijoille. Tämmöinen kirja. Tänään piirretään tästä kirjasta tuttu hahmo Jonne. Mä kerron nyt tässä vähän projektista enemmän. Tämä hahmo tulee käytettäväksi tämmöiseen roll-up-mainoskuvatelineeseen. Tämä mainostettu kuvateline tulee näkymään huomenna alkavilla Turun kirjamessuilla. Eli käykää sieltä katsoa, jos tästä tulee valmista, että miltä se sitten näyttää. Me piirretään tänään pelkästään se hahmo tähän ja hieman vähän taustaa, mutta tähän asemoidaan myöhemmin, eli taitetaan myöhemmin vähän tekstisisältöä ja vähän jotain muuta ekstraa. Tämän pohjalta me aletaan nyt maalaamaan tätä kuvaa sitten eteenpäin. Hienoa. Katsotaan mitä tästä tulee. Mä oon nyt tuonut tähän samaan tiedostoon värireferenssiksi tämän hahmon aikaisemmasta piirroksesta. Eli tästä mä saan nyt valittua oikeat värit tälle hahmolle. Alustavat värit pinnassa ja kuten mä tuossa äsken sanoin jo, tähän valmiiseen tuotteeseen on tulossa sit tekstiä ja vähän muuta sisältöä sen takia, että tämä kuva on tämmönen vähän erikoisen mallinen tällä hetkellä. Väripintojen päälle on saatu tuommoinen erittäin alustava sävytys ja sitten yksityiskohtien kimppuun.
piirrososa alkaa nyt olla siinä. Seuraavaksi mä jatkan tämän lopullisen rollup-telineen taiton. Eli mä lisään tähän tekstejä ja tämmöstä. Kiitos taas kun kattelit. Nähdään Turun kirjamessuilla. Ja näette mun videoblogien parissa taas ensi kuussa. Moi!